We don't have anywhere to sleep tonight. So you're homeless? I had a home and then we left it. Do you want to call the cops now? It's not too late. And say what, that he didn't hit me? We need to get you off the streets. There's beds at the domestic violence shelter. You're here. You can breathe. I'm Alex. I'm trying to piece together how I got here. My mom is undiagnosed bipolar and she's MIA right now. I got into college. I wanted to be a writer, but I got pregnant. Now I'm a single mom. You on parole? No. You got a proper background check? No. This is a trial. Oh, I'm starting today. That's good news, ain't it, bro, girl? We compost. The bin is labeled compost. Can you read or should I show you? I can read. Oh. I don't think I can do this. So quit. I can't quit. I live for my daughter. Alex, I haven't had a drink today. You don't leave a good man when he's trying. And they hate the way you shine. Before they bite, they bark. I pay all the bills. Let you hang out with my friends. I do everything for you. Before they hit you, they hit near you. Hide how much it hurts. It grows like mold. Miss Russell, did you file a police report on the night you left? No. You can't take a child away like that. It's grounds for losing custody. This is an emergency. You are an emergency. Don't ever let anybody take advantage of you. You'll never ever control me again. When I think about the house I want for my daughter, it's not big and full of stuff. Our space is a home because we love each other in it. Hei, sydämellisesti tervetuloa. Viadia ry järjestää tällaisen päihdetyön paneelikeskustelun ja se on otsikoitu Päihteet ja me. Ja ideana on synnyttää keskustelua Suomen vapaakirkossa, Viadia liikkeessä, siellä missä sä vaikutat ja sun perheessä, että mitä kaikkea niin kun meidän tulisi ottaa huomioon tai missä elämme, kun puhumme päihteistä ja päihdemaailmasta Suomessa 2025. Tuo alkupätkä on Netflixistä ihan sekulaarisarja. Katsoin ekan jakson, katsoin tokan jakson, kävin vessassa, katsoin kolmannen jakson ja en saanut yöllä unta ja seuraavana päivänä katsoin loput. Näin käy varsinkin kun vaimo ei kotona ja koukuttuu johonkin tuollaiseen sarjaan. Mutta tuo sarja kertoo myös siitä, että kun meillä on aiheena päihteet, että päihteet ei kosketa pelkästään häntä, joka kamppailee vaikka itse päihderiippuvuuden kanssa, vaan tässä tämä nuori yksinhuoltaja äiti pakenee, en kerro koko storian, pakenee ainakin kerran sieltä oman rakkaansa luota. Ja heidän avioliitto tai avoliitto on kolmiodraama, siinä on alkoholi mukana. Hänellä sattuu olemaan myös tämmöinen äiti, joka polttelee kannabista ja äidistä ei ole tukea. Aika tavanomaisia tarinoita tavanomaisesta elämästä, mutta se mikä siinä sarjassa myös sai mut niin kuin liikuttamaan on se, kun siellä tulee tällainen Viadia mummo tai sininauha mummo tai seurakunta mummo tulee sanoa, että kun hän pakenee jälleen kerran pois siitä väkivaltaisesta suhteesta, hän tulee sanoa, että se on ok, sä voit hengittää nyt. Että se tilanne muuttuu, kun vierelle tulee auttava lähimmäinen, jolla on kokemusta, jolla on koulutusta ja jolla on shelteri, eli suojapaikka. Ja jotain sellaista samankaltaisuutta siihen työhön, mitä Suomessa tällä hetkellä tehdään päivätoimintakeskuksiin tai vaikkapa Viadia Toreihin löydän myös tuosta sarjasta. Esimerkiksi täällä Tampereella Viadia Pirkanmaa on jakanut
Vähän samaa tapaa vaatteita, huonekaluja vankilasta vapautuneille tai elämässä tiukkaan paikkaan joutuneille lahjakortilla. Siellä oli ihan oikea kauppa, ihan oikea viadiatori ja tuolla oli ihan oikea kauppa, jossa on kassa ja hintalaput, mutta se ei maksa mitään. Tänään me keskustellaan muun muassa naiserityisyydestä, joka tuossa sarjassa näkyy hyvin. Heli Harjunen alustaa siitä meille, tai Heliltä voi kysyä, se on Helin sydämellä oleva aihe. Päihteiden käyttö usein puhutaan, niin se on niin kuin miehistä, mutta miten se vaikuttaa naisiin, niin sekin on aika voimakasta, aika miehistä. Tämä on kesäjuhlien eka tilaisuus. Ja kohta tämän tilaisuuden kulku on suurin piirtein se, että teologian tohtori Tommi Karjalainen Suomen teologisesta opistosta pitää meille Raamatusta hetken kuluttua pienen alustuksen, mitä Raamattu tai tietyt Raamatun kohdat sanoo päihteistä. Ei mikään helppo aihe, mutta mä luotan Tommiin, että Tommi siitä meille jotain avaa ja soutaa lopuksi rantaan. Mä katson Tommin jälkeen hetken historiaa, luen ihan yksinkertaisesti parista kirjasta. Luen sitä historiaa, mistä me ollaan tultu tähän hetkeen vuoteen 2025. Esimerkiksi kysymys niin kuin kohtuukäytöstä tai absolutismista, nollakäytöstä, niin se ei olekaan ihan uusi kysymys, vaan katsotaan, että mille vuosisadalla siinä pääsemme. Mutta ihan hei, mun tapa on ja aika monen kristityn seurakunnan tapa on aloittaa Jumalan sanalla ja rukouksella. Kun mä ajattelin tätä tilaisuutta, riippuvuuksia, huonoa omaatuntoa, kysymystä pelastuksesta ja diakonian työstä, niin mä löydän Uudesta testamentista aina uudelleen ja uudelleen Efesolaiskirjeen 2. luvun ja sieltä jakeesta 8. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisten tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Ja sitten Paavali jatkaa siitä, kun pelastuskysymys on ratkaistu. Hyvä omatunto, pelastus Jeesuksessa Kristuksessa, 10. jae 2. luvussa. Mekin olemme Jumalan tekoja luotua Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Sut on luotu jotain tarkoitusta varten ja se tarkoitus on hyvä. Jumala on hyvä ja sitä varten, mitä sut on luotu, niin Jumalan hyvyys leviää tähän maailmaan. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Jeesus kesästä ja kesäjuhlista ja kiitos siitä, että me saamme tehdä ja kurottautua niitä hyviä tekoja kohti, mitä sä oot meidän elämän varrelle tarkoittanut. Herra, meidän ajatukset on tänään täällä tulla keskustelemaan, että oppisimme yhä edelleen auttamaan heitä, jotka on meidän lähellä, jotka kärsii riippuvuuksista, päihteistä. Onko se alkoholi, huume vai mikä se on, niin sinä Jeesus sen tiedät. Ja armahda myös meitä, anna meidän lujasti ankkuroitua Kristuskalliolle, että seisomme vakaasti sillä pelastuksen lähteellä, pelastusteossa, joka sinä Jeesus Kristus olet tehnyt. Siunaa meidän keskustelua ja auta, että tästä voi avautua jotain ja kutsu meitä edelleen tälle sinun viitoittamalle tielle. Ja koko seurakunta sanoo yhdessä, aamen. Hei, yleisöllä on myös mahdollisuus osallistua jossain vaiheessa. Mä kysyn yleisöltä. Ja sulla on sinne jaettu sellainen Viadia esitteen väliin vihreä lappu. Sitten sulla on punainen lappu. Ja sitten sulla on valkoinen lappu, eli saa äänestää tyhjää tai EOS, en osaa sanoa. Eli joitakin asioita kysytään tässä paneelikeskustelun ja tilaisuuden aikana, mihin kaikki saa vastata tai olla vastaamatta. Ja sitten jos oikein palavasti tekee ja sanoa jotain, niin viittilöi mulle voimakkaasti. Mutta
Mutta ehkä sellaiset keskustelun pelisäännöt, että panelistilla on ne pisimmät puheenvuorot ja sieltä yleisöstä noin sekunteja pitkät puheenvuorot, ei niinkään minuutteja pitkät puheenvuorot. Ja sen mä oon huomannut omassa lähipiirissä, jos puhutaan vaikka päihteistä, joku aina lämpenee. Ja siihen on muuten pari helppoa keinoa. Että jos sulla alkaa lämpenee, tulee vaikka sellaista voimakasta tarvetta voimakkaasti ilmaista voimakkain termin itsesi, niin voi kokeilla sellaista pidennettyä uloshengitystä. Niin kokeilepas. 3 sekuntia sisään ja 5 sekuntia ulos. Ja ennen sitä voimakasta puheenvuoroa voi vaikka 5 kertaa tehdä noin, niin se on ihan niin kuin todistettu, että meidän hermojärjestelmä niin rauhoittuu ja sit voikin vastata sille, kun Eemeli on täysin eri mieltä mun kanssa, että onpa mielenkiintoinen näkökulma, että minä ajattelen hieman eri tavalla ja haluankin siitä jatkaa. Tällaiset kohteliaat pelisäännöt ja mä oon luvannut, että täällä ei ole paatosta, täällä ei ole saarnaa, täällä ei ole fanaattisuutta. Pystyttekö te tulemaan tämän mun lupauksen taakse? 1 nyökkäys. Joo. No, tää on ihan jännää. Katsotaan mitä tapahtuu ja mihin suuntaan mennään. Niin hei, vielä kerran Jeesus meidän kanssamme ja sydämellisesti tervetuloa. Ja nyt mä pyydänkin ystäväni Tommi Karjalainen, ole hyvä ja kerro meille. Kiitos Krisse ja tervetuloa munkin puolesta kesäjuhlille ja myöskin mulle ensimmäinen tilaisuus näillä kesäjuhlilla. Ihan lyhyesti, että mulla ei ole päihdetaustaa. Sen verran, että niin pikkasen kun venyttää, niin saa semmoisen uskontulokertomuksen aikaiseksi sieltä 18-vuotiaalta. Ja ehkä sen verran, että jos olisin 17-vuotiaalle Tommille kertonut, että tuun tämmöiseen päihdetilaisuuteen puhumaan joskus aikuisen, niin en olisi sitä ainakaan niin kuin ylpeydellä käsitellyt kaveripiirissäni. Mulla oli aika iso shokki kuitenkin, kun mä tulin uskoon ja tulin sitten seurakuntakontekstiin ja uskovat nuoret kutsui mut jonnekin grillijuhliin. Ja mä kävin kaupan kautta ostaa makkaraa ja ykkösolutta sitten sinne grillijuhliin ja mä pääsin autosta ulos, niin sieltä tulee kaksi kaveria ja rupeaa nuhtelemaan mua siellä Kodan parkkipaikalla. Ja mulla ei jäänyt muut vaihtoehtoja kuin jättää ne ykkösoluet sinne autoon ja mä jäin aika hämilläni, että mitä tässä niin oikein tapahtukaan. Samalla huolettomuudella, kun mä silloin niin ykkösoluit sinne raahasin, niin mä nykyään vien Coca-Cola Zero-pulloja grillijuhliin. Se oli niin, yritän kuvata, että mulle se oli niin normaali asia ja vielä niin kuin mietoja juomia, niin en pystynyt ymmärtämään. Ja sanoin, että jollakin tavalla en pysty vieläkään ymmärtämään, että se porukka, jos me liikuttiin, niin siinä ei ollut kauheasti niin päihdesekoilua. Mutta menen nopeasti nyt kuitenkin Raamattuun, koska aika on rajallinen. Ja tiedättekö, missä kohtaa ensimmäistä kertaa Raamatussa puhutaan alkoholista? Tuleeko kellään mieleen? Se on Nooa. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 9. Ja nyt voisi ajatella, että jos tämä alkoholi on automaattisesti paha asia, että se ensimmäinen Mooseksen kirja 9 ja 20 ja siitä eteenpäin, niin se itse sanoisi meille vaikka, että Piru meni Nooaan ja hän joutui riivattuun tilaan ja hän keksi viinin käyttämisen jutun, mutta siinä ei sanota näin, vaan siinä on vain yksinkertaisesti, tämä on sen tietysti vedenpaisumuskertomuksen jälkeen, siinä sanotaan, että hän istutti viinitarhan. Ja siinäpä se sen jälkeen. Mutta tämä on myöskin kertoma, Raamatun tämmöinen kertomusten juju on se, että se ei aina valmiiksi kerro meille, että miten meidän pitäisi suhtautua siihen, mitä siinä tapahtuu. Vaan meidän pitää osata sieltä rivien välistä katsoa, että mihin se esimerkiksi johtaa. Ja se, mihin tämä Nooan tämä viinitarhan harrastus sitten johti, niin se ei ollut neutraali. Eli tässä on ajatus siitä, että se viinitarhan perustaminen saattoi olla neutraali ajatus, jopa positiivinenkin, koska se kuuluu Jumalan luomakuntaan. Mutta sitten ne seuraamukset, mitä siitä Nooalle tuli, hän päihtyi, hän sammui ja hän nukkui omassa majassaan alasti.
Ja tämä oli myöskin semmoinen, että no, että eikö yksityisihminen saa omassa kodissansa tehdä mitä haluaa, että siitä ei muille haittaa. No kertomus jatkuu, että siellä ne 3 poikaa sitten tulee ja siinä tapahtuu se, että se yksi yrittää sitten, niin yksi sitten siinä niin kuin häpäisee isänsä ja 2 toimii oikein ja vie sinne niin kuin lakanaa niin kuin selinpäitä ja mitä kaikkea muistatte ehkä sen kertomuksen. Sen viinitarhan seuraamukset oli negatiiviset ja ne seuraamukset kosketti sitä koko sukua. No, tämä kertomus kokonaisuudessa ohjaa meitä toisaalta näkemään humaltumisen seuraamukset, mutta toisaalta samalla ne johtaa meitä ymmärtämään tai ainakin haluamaan ymmärtämään Nooaa ja hänen käytöstään. Ja tässä on niin kuin mahdollista, että mä luen nyt liikaa sisään siihen kertomukseen, mutta toisaalta se kertomus jättää niin paljon tilaa, että me voidaan tämä meidän konteksti jollakin tavalla käydä testaamassa, että miltä se näyttäisi ja miltä tämä kuulostaa teidän mielestä, että Nooan tarinan kontekstissa tämä hänen juominen, tämä viinin harrastus, saattoi olla traumaperäistä käyttäytymistä. Tämä oli sen vedenpaisumuksen jälkeen, jossa koko sen aikaisen maailman tunnettu ihmiskunta ja eläinkuntakin hukutettiin. Ja nykytiedemiehet vois puhua vaikka selviytyjien syyllisyydestä. Katsoo kuinka kokonaiset sukupolvet ja sukulaiset hukkuvat. Ja jäädä itse henkiin. Se yksinäisyys, jota hän käsittelee siinä tilanteessa. Nämä on kaikki sellaisia asioita, mihin se kertomus kokonaisuudessaan saa vihjaa, vaikkakaan ne ei nosta niitä niin kuin keskiötä. Tämä on nyt se aihe, mistä tämä kertomus puhuu. Mutta kaiken tämän keskellä tämä kertomus sanoo neutraalisti, Nooa oli peltomies, eli maanviljelijä, ja että hän oli ensimmäinen, joka istutti viinitarhan. Ja sitten me luetaan niitä, että mitä tämä saa aikaa heidän jälkeläisissänsä. Jos katsottaisiin vielä niin kuin pitemmälle, niin seuraavan kerran, tiedätte sitten muuten milloin seuraavan kerran Raamatussa esiintyy alkoholi tai päihteet? Se on Lootin kertomus. Ja Loot, joka pelastuu sitten sieltä Sodoman ja Gomorran kaupungista, ja sieltä jälleen kerran on ollut tuho. Jälleen kerran pelataan päihteillä. Jälleen kerran jälkeläiset toimivat siinä hieman kyseenalaisella tavalla. En siihen yksityiskohtiin mene tässä kohtaa. Ja mietin, että ehkä samalla tavoin kuin meilläkin Suomessa sodan jälkeiset sukupolvet ymmärsi rintamalta palaneiden hiljaisten miesten juomista, vaikkakin kodit sitten kätkivät sen juomisen ja sen takana olevan häpeän yhtäläisessä hiljaisuudessa. On opittu ymmärtämään sitä, mitä tapahtuu kodeissa. Mutta se ymmärtäminen ei tarkoita sitä, etteikö sille juomisella ja sen sietämisellä olisi myöskin seuraamuksia usein niille naisille, usein niille lapsille, jotka on ikään kuin niitä viattomia osapuolia ja jotka vievät sitä traumaa sitten eteenpäin. No, kun tullaan Uuteen testamenttiin, niin Uusi testamentti käskiessään nyt sitten raittiuteen ei suinkaan tarkoita täysraittiutta, eikä myöskään ole ohjaamassa niitä kohtuukäyttöön. Raittius Uudessa testamentissa on ennen kaikkea kuvakieli, joka liittyy ajatteluun ja ajattelussa olevaan harkintakykyyn. Ja tätä kautta tämä raittius on siis kielikuva, joka tulee sieltä päihdemaailmasta ja kuvaa sitä, että henkilö, joka on päihtyneessä tilassa, ei kykene harkitsemaan niin kuin hillittyyn ja johdonmukaiseen kontrolloituun käytökseen. Eli joku voi olla menettänyt raittiutensa ilman päihteitä toimiessaan tavalla, jossa jokin emootio tai tilanne vie häntä kuin pässiä narussa. Alkoholi ennen kaikkea vie siis harkintakyvyn, joka johtaa hallitsemattomaan ja usein yhteisöä tuhoavan käytökseen. Keskeinen teksti tässä on Hefesolaiskirjeen 5. luvun jae 18, joka vanhan käännöksen mukaan perusteli päihteettömyyttä sillä, että siitä seuraa rietas meno. Ja tämän verran anekdoottina omasta menneisyydestä, niin on joskus käyttänyt tätä jaetta perusteena, että minkä takia alkoholia tai milloin sitä voi käyttää. Että koska tästä ei seurannut rietas meno, niin sehän on silloin ihan ok. No, tämä käännös on nyt jossakin määrin ongelmallinen, koska tämä riettaus nyt liittyy nimenomaan siihen kontrolloimattomuuteen. Ja tässä ei ole tämmöistä niin kuin seksuaalista mielikuvaa välttämättä Paavalilla mielessä, koska hän puhuu siitä alkoholin käytöstä, joka tapahtuu seurakunnan keskellä. Ja jossa aterian yhteydessä otetaan se malja
ja juodaan se Jeesuksen muistoksi ehtoollisen yhteydessä. Ja me tiedetään korintolaiskirjeistä myöskin, että joskus nämä juhlat lähti joillakin varakkailla ihmisillä lapasesta. Ja siitä seurasi jotakin, jota nyt meidän käännös puhuu riettautena, eli kontrolloimatonta menoa. Mitä ikinä Paavali tässä niin pyrkii sanomaankin, että ei sitä, niin hän sitten seuraavissa jakeissa sanoo kyllä tätä. Ja se liittyy siihen, että täytytään pyhällä hengellä ja pyhän hengen täyteydestä seuraa se, että perheet voi hyvin, niin parisuhteet voi hyvin, suhde lapsiin on toimiva ja sitten myöskin se työelämällä ne suhteet toimii kunnolla. Ja sen vastakohta on se, että juodaan viinaa ja toimitaan tuhoisella tavalla. Eli sille annetaan jonkinlainen raja, mutta tämä ei ole käsky absoluutismiin, täydelliseen raittiuteen. Viini näin ollen sen Noan kertomuksen myötä, ja kun katsotaan Jeesuksen kertomusta laajemmin, niin kuuluu luotuun todellisuuteen. Jeesus osoittaa omalla toiminnallansa, että viini kuuluu lunastettuun todellisuuteen. Eli vaikka se on asia, mitä me katsotaan tässä syntiinlangeneen maailman sisältä ja katsotaan niitä seuraamuksia näidenkin muutaman kertomuksen avulla, mihin äsken viittasin. Jeesus ottaa ehtoollisella maljan ja sanoi, että tehkää tämä ja muistelkaa mua. Ja sitten hän sanoi, että seuraavan kerran mä juon tätä antia taivaan valtakunnassa yhdessä teidän kanssa. Eli siinä on tämmöinen niin kuin odotuksen juttu. Ja sitten se oma symboliikkansa, joka liittyy pyhän henkeen, iloon, uuteen elämään ja niin poispäin. Ja mun toisaalta niin kuin kysymys on se, että jos me vaalitaan ehdotonta täysraittiutta, niin mitä me tehdään tälle Raamatun symboliikalle, joka liittyy näihin keskeisiin hengellisiin kokemuksiin ja jopa siihen meidän iankaikkisuuden odotukseenkin. Että voidaanko me jotenkin säilyttää se symboliikan, se mihin se osoittaa, mutta vaihtamalla se aine nyt esimerkiksi siihen marjamehuun, niin kuin meidän seurakunnissa tehdään. 2 Raamatun kohtaa vielä ja sitten mä päästän Krissen pois, eikö Krissen tänne. Yksi ratkaisu tähän on ollut siis se täyskielto ja tähän mä vaan nostaisin Kolossaiskirjeen 2. luvun jakeet 20 ja 21, jotka niin kuin yksiselitteisesti sanoo, että tämmöinen niin kuin käskymuotoinen kielto ei ole ratkaisu tähän päihdekysymykseen. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet pois maailman alkeisvoimista, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa, sallitte määrätä itselleen säädöksiä, älä tartu, älä maista, älä koske. Mutta tämä ei myöskään tarkoita sitä, että pitäisi maistaa, pitäisi tarttua, pitäisi koskea, vaan se kutsuu meitä tunnistamaan omalla kohdalla ja meidän yhteisön kohdalla, että mikä on meille yhdessä järkevää toimintaa. Raamatullinen vastaus päihdekysymykseen tässä mielessä ei ole kielto, vaan kutsu nöyryyteen. Ottamaan toinen toisemme huomioon ja pitämään toinen toisemme parempana ja tekemään sen mukaan, mikä on lähimmäiselle hyväksi. Tämä on kutsua tietoiseen vastuullisuuteen, toisten huomioimiseen, tilannekohtaisuuteen, oman ruumiin antamista eläväksi uhriksi toisten hyväksi. Nyt mä lopettelen Roomalaiskirjan 14 ja 15. Jossa on tämä teksti näistä heikoista ja vahvoista. Ja nyt mä haluan alleviivata, että nämä heikot ei ole nyt alkoholisteja, vaan nämä heikot on niitä, jotka on uskonnollisesti niin kuin kaikkein jotenkin kurinalaisimpia ihmisiä, joiden omatunto sitoo heidät jonkinlaiseen tämmöiseen niin kuin lain noudattamiseen tavalla, joka on johtanut heidät kieltäytymään sekä lihan syömisestä että viinin juomisesta. Ja vahvat on niitä, joihin Paavali sitten sanoi, että minäkin on sellainen, että mä voin syödä lihaa, mä voin syödä viiniä. Nämä uskonnolliset säännöt eivät sino minua. Mutta tätä oikeutta hän valitsee olla käyttämättä sen takia, että tämä asia aiheuttaa riitaa. Mutta kyse ei ole alkoholismista tämmöisessä niin kuin modernissa mielessä, vaan uskonnollisesta kiistasta ja sen sovittelusta niin, että seurakunta voi elää yhdessä ja kantaa evankeliumia eteenpäin sen aikaiseen maailmaan. Oliko täksi? Vau, tekisi mieli kysyä paljon lisää, mutta me katsotaan vielä hetki historiaa. Kiitos Tommi. Tommihan sä voit jäädä istumaan siihen yhdeksi panelistiksi.
Tommilla on toinenkin tehtävä. Hän on tuossa Suomen Vapaakirkon hallituksessa, niin se hallituksen kokous on osittain nyt samaan aikaan tämän tilaisuuden kanssa. Paneeli on järjestetty sen takia, että kulttuuri on muuttunut. Ja muutama viittaus vanhasta kirjallisuudesta, mitä on löytynyt ja historiasta. Ja nyt yksi se, minkä takia tämä keskustelu järjestetään, on se, että jollakin tavalla meidän yhteisöt olisi turvallisia ja ymmärtäisimme eroja suhtautumisessa alkoholiin, päihteisiin, ja kun tulee uusia villityksiä, uusia koukkuja, niin olisimme valmistautuneita. Ja nyt mä huomaan sosiaalisen median käyttäjänä ja kokouksissa käyneenä, vapaa-seurakunnassa kasvaneena miehenä, että kokouksissa puhuttiin aikoinaan paljon alkoholista, nykyään ei juurikaan puhuta. Ja sitten sosiaalisessa mediassa meillä on lomamatkakuvia, johon liittyy alkoholia. Mun mielestä siinä on selkeä ero vaikka 70-, 80- ja 90-luvun alkuun. Ja mua vähän häiritsee se, että ei ole juteltu. Tänään me jutellaan. Muutama viittaus historiaa. Yrjö Mikkonen, Miksi teemme kristillistä raittiustyötä? Viadia julkaissut tämän 1936 vuonna, jos oikein muistan. Joo, kyllä. Eli Kristillinen raittiusliitto R.Y. Niin sen nimi on vaihtunut Viadia ry tuossa noin 20 vuotta sitten. Niin tämä on siis meidän oma julkaisu. Ja täältä mä luen täällä otteen, joka saattaa juuri Tommia ja pappeja kiinnostaa myös. Tässä on pelastava ja suojeleva raittiustyö. Mihin pyrimme raittiustyöllä? Vuoden 1935, siis 1935, raittiusviikkoa vietettiin erikoisesti pelastavan ja suojelevan raittiustyön merkeissä. Se nykyaikainen raittiustyö, jonka alkuvaiheisiin olemme edellä viitanneet, kulkee pääasiassa kahta linjaa. Pelastavan ja suojelevan raittiustyön linja. Jokaiselle kristitylle on sana pelastus hyvin kallis ja tuttu. Kristillisellä raittiustyöllä pyritään juuri yksilölliseen pelastavaan raittiustyöhön, jotta raittiusliikka aikoinaan melkein yksinomaan on ollutkin. Oma huomio. Luin muun muassa sen Efesolaiskirjeen kohdan niin ehkä semmoinen on aika räikeä veto, jos me sanotaan, että joku juo sunnuntaina perheensä kanssa lasillisen viiniä, niin hän on pelastuksen ulkopuolella. Tämmöinen vähän raflaava heitto teille. Ja siinä ehkä tulee tämä heikkous, lainoppineiden tarve määritellä, että mitä pelastus koskettaa vain niitä, jotka noudattavat tiukkaa kuria esimerkiksi päihdekysymyksissä. En ota kantaa päihdesairauteen ja päihderiippuvuuteen ja kenties synnin orjuuteen päihteissä vielä. Sitten on toinen kirja, Väinö A. Hyvönen, toimittanut Tapio Kangasniemi ja Juhani Ilkka, eli teologisen opiston edesmenneen ja Hankoniemen kansanopiston edesmenneen rehtorin Väinö Hyvösen muistiinpanoista, niin muutamia historiajuttuja. Mennään siis 1800-luvun lopulle, ja täällä on tuttuja nimiä historiasta kiinnostuneille, siden Edvard Pörkenheim ja Hilta Helman toimivat raittiusseuran johdossa ja innostivat muitakin vastaavaan työhön. Lähipitäjien suomenkielisiä liittyy kymmenittäin Vaasan ehdottoman raittiuden ystäviin. Tämä siis 1800-luvun lopussa, ja muistan, että jotkut historiasta sen, että tässä niin kuin sanotaankin seuraavalla sivulla, aluksi pääosa Suomen raittiuden seuran jäsenistä oli vapaakirkollisia, mutta verkon tultua puheenjohtajaksi mukaan tuli muitakin. No miten sitten Evankelisluterilainen-kirkko, kun ajattelee 1800-luvun loppua, niin hyvin voimakas vaikuttaja Suomessa, ei ollut uskonnonvapauslakia, se tuli vasta 1923, se missä Vapaakirkko sitten rekisteröityi kirkkokunnaksi, niin
oli ristiriitainen vastaanotto Evolut-kirkon papistossa vapaa-kristillisten ehdottoman raittiuden pyrkimyksiin, ja siellä käytettiin jopa raamatullisia nimityksiä sielunvihollisesta, että tämä kaikki on vouhutusta ja absolutismi ei ole raamatusta eikä Jumalasta, vaan jos oikein jostain lähteestä muistaa lukeneen, niin se on itse sielunvihollisesta. Aika teologiasta kiistaa siis. Aiheesta tärkeimmässäkin muodostui kysymys, onko ehdoton raittius vai kohtuullinen väkeväin nautinto se, joka parhaiten edistää raittiutta kansassamme. Kokousväki suhtautui kysymykseen ristiriitaisin ajatuksen. Jotkut joukossa pappejakin pitivät ehdotonta raittiutta liiallisina ja puolustivat kohtuullista alkoholin käyttöä. Vapaakirkollinen siipi, Hendeström, Mäkinen, Praxeen, Hilta, Heltman ja Pörkienheim kallistui ehdottoman raittiuden kannalle, samoin tohtori August Granfeldt. Luterilainen arkkipiispa hiippakunnan kokous Vaasassa arkkipiispa Torsten Renvan leimasi raittiusseurat Kristuksen kirkon pahkakasvannaisiksi. Ja pyydänkin panelisteja paikalle tämän mielipiteen jälkeen tänne. Eli Jesse Keskinen saapuu tässä ensimmäisenä, ja Jesse on Seinäjoen kaupungin ehkäisevän päihdetyön koordinaattori. Tervetuloa. Vesa Knuuttila, ystäväni tuolta Lahden vapaaseurakunnasta ja Lahdessa paljon raittiustyötä ja politiikkaa tehnyt. Kristillisessä raittiusliitossa toiminnanjohtajana. Kristillisessä raittiusliitossa eli Viediassa toiminnanjohtajana Lahdessa. Heli Karjunen, Lahti Mafiaa osittain kuuluu, eikä enää. Viedia ry:n, Viedia-liikkeen päihdetyön yhdyshenkilö. Ja Pekka Leväniemi, joka on muun muassa diakoniatyön kursseja kirjoitellut teologiseen opistoon ja toimii tuolla Pirhassa eli Akaassa päihdetyön tekijänä. Otetaanko me yleisölle nyt äänestys ja panelistit saa nähdä, että mitäs mielipiteitä meillä on. Tuossa on teologin ja historian jälkeen, niin otetaan tällainen kysymys, että teillä on siis niitä vihreitä lappuja, sitten on valkoinen lappu, että äänestää tyhjää, ja sitten on punainen lappu, että ei. Niin kysymys. Oletko huomannut eroja eri kirkkokuntien, tai jos olet matkustanut ulkomailla ja ollut seurakuntien kanssa tekemisessä siellä, niin suhtautumisessa päihteisiin? Että onko kirkkokunnilla, seurakunnilla eroja? Vihreä on, että olen huomannut, punainen on, että en ole huomannut. Oho. Siellä on ei vastaa, ei osaa sanoa. Suurin osa on huomannut, että on eroja, ja tämäpä ihan selvä. Mä muutamien niin ammattitaustaa tässä tiedän ja olen tutkinut ja tiedän vähän, että mitä he tekevät työkseen. Ja meillä on tällaisia avauskysymyksiä. Ensimmäinen avauskysymys tulee Pekka Leväniemelle, päihdetyön ohjaaja. Niin mites nyt sitten, kun Jeppe juo kuitenkin? Ja sitten on päiväkeskus, niin siellä vaan kahvitellaan ja sitten Jeppe menee kotiin ja juo, niin onko tässä mitään järkeä? Eikö tätä rahoitetaan hirveillä systeemeillä ja lottorahat menee sinne, niin onko päihteiden käyttäjien parissa tehtävää työtä, niin kannattaako se tehdä? Mitä tuloksia? Onko tuloksia? Seisonko vai istuvilta on. Istuvilta on. Joo, tietysti päihdetyön tämmöinen merkityksellisyys tai tehokkuus, niin tietysti se täytyy hieman eri tavalla erilaisissa tilanteissa olevien henkilöiden kohdalla niin kuin määritellä. Eli minullakin on asiakkuudessa tämmöisiä henkilöitä, joiden kohdalla päihderiippuvuus on edennyt jo niin pitkälle, että se on jo itsessään merkityksellistä, että he tulevat päiväkeskukseen syömään ja kahville ja saavat puhtaita vaatteita ja käyvät suihkussa ja näin.
Eli elämässä säilyy semmoinen jonkinlainen inhimillisyys ja saa vähän tukea arjen asioiden hoitamiseen ja tietysti siinä on sitten myöskin kontakti päihdetyöntekijää, eli siitä voidaan sitten myös katsoa yhdessä niin kuin tietä eteenpäin ja päihteistä irtaantumiseen myöskin, että semmoistakin tapahtuu pitkälle edenneen päihderiippuvuuden keskellä, mutta kyllä harvoin, että silloin kun se oikein se tilanne on kroonistunut, niin harvemmin siellä sitten se elämä muuttuu. Mutta toisaalta taas asiakkuuteen tulee myöskin semmoisia henkilöitä, joiden kohdalla päihderiippuvuus, niin se on vasta niin kuin alkutekijöissä tai keskivaiheissa eli työpaikka saattaa olla tallella, perhe on tallella, mutta riippuvuus on syntynyt ja se vie niin kuin ihmistä mennessään ja kohtuukäyttö ei ota onnistuakseen ja ihminen miettii, että mikä ihme minua oikein vaivaa, että kun mä koko ajan käyttäydyn tällä tavalla niin kuin järjenvastaisesti ja tämä päihde on niin kuin tässä mukana ja mä kumminkin järjelläni ymmärrän, että ei tästä mitään hyvää seuraa, niin tällaisten henkilöiden kohdalla on niin kuin enemmän tehtävissä. Ja että kun riippuvuus ei ole edennyt niin pitkälle, että tämä päihdeasia, niin se muuttuu niin kuin riippuvuuden syntymisen myötä niin jotenkin semmoiseksi aika mustavalkoiseksi. Eli päihderiippuvaisella henkilöllä niin pienikin määrä sitä päihdettä, niin se aktivoi semmoisen jonkinlaisen sairaustilan ja häntä ei sitten oikein niin pidättele mikään ja sitä päihdettä täytyy saada lisää ja se vie mennessään ja arkielämän asioita ohittuu siinä, että tuommoinen pähkinäallergikko, niin hän saa oireita pähkinöistä ja laktoosiintoleranssia sairastava saa laktoosituotteista oireita ja päihderiippuvuutta sairastava henkilö, niin pienikin määrä päihdettä hänellä, niin se tosiaan synnyttää semmoisen reaktion, että häntä ei sitten välttämättä oikein pidättele mikään ja se arkielämän asioita tosiaan ohittuu. Ja se joka ei niin kuin ole sairastunut päihderiippuvuuteen, niin ei hänellä tapahdu tämmöistä tällä tavalla, että ne arkielämän asiat alkaisi ihan näin radikaalisti ohittumaan. Tätä julkista päihdehoitoa, niin sitä on moitittu tehottomaksi, joskus ihan niin kuin aiheellisestikin. Eli juuri tästä syystä, että päihderiippuvaista henkilöä yritetään niin kuin ikään kuin väkisin opettaa niin kuin kohtuukäyttäjäksi. Ja kumminkin riippuvuuden syntymisen myötä niin tämä juna on jo mennyt ja se kohtuukäyttö, niin ei se tahdo niin kuin onnistua enää, että se on tosiaan se mennyt se aika jo ohi. No, tässä nyt tuli mainittua niin tämmöistä kahdenlaista työskentelytapaa, eli haittoja vähentävää päihdetyötä, jolla elämää pystytään joiltakin osin niin inhimillistämään, ja toisena tuli esille vähän tämmöistä kuntouttavaa päihdetyötä, jonka avulla sitten elämäntilanteeseen saadaan ehkä ihan semmoista voimakkaampaa muutosta. Että minulla on jatkuvasti työn piirissä niin kuin henkilöitä, joilla päihde on jäämässä pois elämästä siinä prosessin kuluessa. Ja toisaalta on sitten myöskin niitä henkilöitä, joiden kohdalla mikään ei liikahda niin kuin parempaan suuntaan, mutta elämässä säilyy kuitenkin jonkinlainen inhimillisyys ja se kontakti sitten heihin. Että molempien ryhmien kohdalla niin päihdetyön työtapoja niin kuin tarvitaan. Eli Pekka, sä oot tehnyt tuossa Pirkanmaalla niin päihdeohjaajan työtä ja onko sulla mitään lukua, että onko niin kuin tässä ei vielä kroonistuneessa päihderiippuvuudessa, niin en tarkoita heitä, vaan niitä, joita onko sä auttanut 10 niin kuin sen tilanteen, ettei se tule niin kuin vakavaksi sairaudeksi vai 20 vai 200? Onko sulla mitään lukua? 10 vuotta sä oot nyt tehnyt? No, taitaa olla 13,5 vuotta. No, mä oon vetänyt tämmöisiä ryhmiä, päihderiippuvuussairautena ryhmiä. Niihin on tässä vuosien varrella osallistunut semmoinen noin 150 ihmistä. Aika moni. Ja jossakin vaiheessa tein vähän semmoista seurantaa, niin siinä ne ryhmät oli hyvin tämmöisiä sekalaisia, että siellä oli hyvin pitkälle edennyttä riippuvuutta ja sitten taas niin tämmöisiä, että se riippuvuus ei ollut vielä niin vahvaa. Mutta kyllä
semmoista 10% sieltä niin kuin nousi, että siinä vaiheessa olisimme 90 käynyt tämän ryhmän, niin 10%, että 9 henkilöä sieltä sitten pääsi kuiville. Aika hyviä. Katon vähän tuohon Vesa Knuttilaa, joka on politiikassakin ollut mukana, niin siinä on mikrofoni vieressä niin, eli mun äsken haastoin vähän Pekkaa, että kaikki rahat menee siihen ja onko tuloksellista, niin mitäs nyt sitten kun ajatellaan vaikka Lahden kaupunkia ja budjettikysymyksiä, ja siinä on Jesse myös Seinäjoen kaupungilla töissä, niin onko, kun päihdetyö on siis tietysti yksilön kannalta jokainen, joka vapautuu riippuvuudesta, niin on teho sinänsä valtava, mutta onko tässä mitään niin kuin taloudellista ongelmaa Suomelle? Tai mitä sä ajattelet, Vesa? No, kyllähän kaikki varmasti tietää, että taloudelliset ongelmat on ihan suuria. Jos alkoholiongelmia ei olisi, niin olisihan meillä ainakin pari miljardia vuosittain käytettävissä johonkin muuhun. Mutta se on ehkä kuitenkin meidän kannattaa niin kun sillä lailla keskittyä nimenomaan niihin ihmisiin ja niin kuin tässä yhteydessä. Me tiedetään, että ne on taloudellisesti ne on isoja kysymyksiä ja se, että mistä me saadaan, niin kuin, miten kunnat vois saada riittävästi varoja siihen, niin se on kysymys ja sitten miten voidaan esimerkiksi Viadia tai muut järjestöt vois tulevaisuudessakin vielä saada jotakin rahaa siihen ja pyörittää toimintaa ja nähdä, niin kuin kohdata ihmisiä. Niin nämähän on niin kuin todella isoja kysymyksiä ja totta kai, jos me saataisiin vähennettyä alkoholin ja muiden päihteiden haittoja, niin jos me saadaan osoitettua se, että me saadaan vähennettyä, niin silloinhan sen rahan pitäisi tulla, mutta niin kuin siihen pitäisi sijoittaa rahaa yhteiskunnan, mutta ei se valitettavasti yleensä toimi niin, että ne rahat tuntuu olevan kovin tiukassa tulevaisuudessakin, vielä tiukemmassa kuin tähän mennessä. No joo. Mites muut panelistit haluavat kommentoida tätä päihdetyön tuloksellisuudesta ja hyötyä siinä? Jesse, Seinäjoen kaupungin ehkäisevän päihdetyön koordinaattori. Joo, kiitos. No joo, sillä tavalla kyllähän päihdetyöstä on valtavasti tuloksia. Toki jos ajatellaan niin kuin järjestöjen työtä, mikä on tosi pitkälle ennaltaehkäisevääkin, niin kyllähän se, että mitä varhaisemmassa vaiheessa pystytään muuttamaan sitä suuntaa, niin siitä syntyy ne kaikista suurimmat taloudelliset hyödyt. Ettei tämän vähän pakosti tulee politiikkaakin puhuttua, mutta jos ajatellaan niin nyt tämän hetken hallituksen alkoholilainsäädännön uudistuksia ja alkoholin mahdollisia kotiin toimituksia, mitä on tulossa, ja sitten samaan aikaan järjestöiltä vähennetään valtavia summia, mitä kuitenkin on voitu laskea, jos me ajatellaan vuosien aikana tehtyä ennaltaehkäisevää työtä, niin jos otetaan tuo 15-16-vuotiaat nuoret, niin meillä 15-20 vuoden aikana raittius on lisääntynyt 40% noin 70%, ja sitten tosiaan nuorten humalajuominen on vähentynyt huomattavasti. Nämäkin on semmoisia, että me voidaan vaan katsoa taaksepäin ja sitten voidaan ihmetellä, että miksi vähennetään avustuksia vaikka ennaltaehkäisevästä työstä. Että se on ihan järjetöntä. Minkä takia sitten niin päihdehaittakustannukset todennäköisesti nousee, niin meillä hyvinvointi on tosi polarisoitunutta tällä hetkellä, että ihmiset, jotka voi hyvin, voi todella hyvin, ja sitten ihmiset, jotka voi taas huonosti, niin voi entistä huonommin, ja ne
on monikerrostuneita ja alkoholihaitat tai päihdehaitat on vakavampia ja niihin liittyy paljon semmoisia lieveilmiöitä, mitä välttämättä aikaisemmin ei niin voimakkaasti ole. Kiitos. Otetaan yleisökysymys taas niillä äänestyslapuilla, että siellä on se vihreä, punainen ja valkoisella saa äänestää tyhjää tai en osaa sanoa. Kun puhutaan haitoista yhteiskunnassa ja tuloksellisuudesta päihdetyössä, niin mullapa tulee mieleen yhdet talkoot meillä, jossa oli ammattimies kutsuttu meille talkoisiin ja en kerronut paikkakuntaa ja enkä vuosikymmentä asunut ja tehnyt remonttia monella paikkakunnalla, niin te talkoot epäonnistui, koska hänellä oli niin voimakas krapula. Moottorisahaa käytti ja horjuja huojuja ja hänen niin kuin, kyky tehdä 8-10 tunnin talkoopäivä niin ei toteutunut. Niin minulle tuli päihdehaitta siitä. Eli talko ei edistynyt. Niin mun kysymys on sinulle, että onko jonkun päihteiden käyttö aiheuttanut sinulle konkreettista haittaa, kuten menetetyn työpäivän, häirintää, taloudellista vahinkoa, pelkoa perheessä tai odottelua? Vihreä on, että kyllä, punainen on, että ei kosketa minua, keltainen, valkoinen, en vastaa. Täältä sanoisin näin, että 70% sanoo kyllä suurin piirtein. Joitakin päihdehaittoja siis on meillä täällä tiedossa. No, mites Heli, Viadia-liikkeen päihdetyön yhdyshenkilö ja löytyy meidän nettisivuilta myös. Helille voi soittaa, laittaa viestiä, samoin Jesse on päihdetyön yhdyshenkilö, voi laittaa sähköpostia, niin usko ja päihteet, ja tämän paneelin nimi on, että päihteet ja me, ja tarkoittaa nimenomaan seurakuntaa, niin eihän Heli me seurakunnassa ole mitään päihdeongelmaa, eihän? No ei missään nimessä. No kyllä meillä on myös seurakuntien keskellä päihdeongelmaa. Meillä on seurakuntien keskellä yksilöitä, joilla on päihdeongelma, ja meillä on seurakuntien keskellä ihmisiä, joiden läheisillä on päihdeongelma, ja sitä kautta se heijastuu myös siihen niin kuin läheisiin ja koko siihen elinpiiriin. Ja Heli, olet nostanut ainakin, olemme yhteistyötä tehneet 15 vuotta vai vielä enemmän, niin Heli nostaa myös tämän naiserityisyys-kysymyksen, niin miksi tässä tarvitsee sukupuolista puhua? No ensinnäkin jo se, että nainen ei voi, niin kuin naisen elimistö ja naisen niin kuin se psyykkinen ja fyysinen kunto on erilainen. Se ei niin kuin kestä samalla tavalla niitä asioita kuin esimerkiksi miehillä. Naisiin kohdistetaan monta kertaa erilaisia odotuksia kuin miehiin. Naisilla odotetaan tämmöistä niin kuin hyvää suvaitsevaista käytöstä, semmoista kilttiä, vähän niin kuin, miten mä nyt sanoisin, mutta odotukset on erilaisia. Että jos nainen käyttää päihteitä, saatetaan olla hyvin tuomitsevia. Mutta sitten kun se mies tai poika alkaa kokeilemaan, no pojat on poikia, ja sitten se nainen tai tyttö saattaa saada hyvin erilaisen leiman, ja se on edelleen tätä päivää. Katoin vähän noita tilastoja kanssa ja katoin sieltä, että vuodet 80–2007 on semmoinen aikaväli, milloin naisten alkoholin käyttö on lisääntynyt huomattavasti. Ja sen jälkeen se on alkanut laskemaan. Mutta silti se humalahakuinen juominen on säilynyt. Se ei ole muuttunut miksikään. Ja se mikä on, jos mietitään tätä päivää, mä jo vastaan vähän Anna mennä. Niin jos mietitään tätä päivää, me puhutaan tässä aika paljon sit alkoholista, mikä onkin se pääpäihde. Mutta naisten keskuudessa nimenomaan huumeiden käyttö on lisääntynyt. Jos se alkoholin käyttö on vähentynyt, niin huumeiden käyttö taas on lisääntynyt. Ja
jos me mietitään, nyt puhun vangeista, eli Suomen kaikki sairain ihmisryhmä on vangitut naiset. Ja me voidaan päätellä siitä, että vankilassa ihmiset on hyvin usein päihdeongelmaisia. Me voidaan päätellä siitä, että naiset, jotka käyttää paljon päihteitä, on myös niin kuin, semmoinen yksi sairaimpia niin kuin, ihmisryhmiä. On paljon mielenterveysongelmia, on paljon somaattisen puolen ongelmia. Ja naisilla ne monta kertaa nämä ongelmat tulee näkyviin paljon niin kuin, nopeammin kuin miehillä. Joo. No hei, tohon mä tartun, hei, kun puhut myös muista päihteistä, niin mä ymmärrän, että sulla on ollut yhteydessä myös huume- ja lääkepuolelta ja nimenomaan myös seurakuntapuolelta. Niin mitäs jos mä menen nyt tuonne Mehiläiseen ja saan sieltä rauhoittavia reseptin, niin ja sit siinä lukee, että 1 tabletti illalla, mutta mä otankin 2 ja lasin viiniä, niin onks mulla päihdeongelma? No, se vähän riippuu siitä, että mitä sä haet sillä. Minkä takia sun täytyy ottaa lasi viiniä ja 2, vaikka se lääkäri on määrännyt sulle sen 1. Se riippuu siitä, että onko tämä kertaluontoinen vai onko se semmoinen, että tämä tapahtuukin koko aika ja ne ei meinaakaan sitten ne reseptit riittää. Ja joo. No, täällä on myös seurakunnan puheenjohtaja Tommi Karjalainen. Niin mä vähän seurakuntanäkökulmaa otan tähän, kun tää on tosiaan päihteet ja me. Niin kysytään ensin yleisöltä ja sitten Tommi saa vastailla yleisöä mukaillen tai olla haastaa yleisöä. Mä tiedän, että Tommi on rohkea kaveri. Niin nyt tulee raflaava kysymys yleisö. Voiko päihderiippuvainen, joka kamppailee jatkuvan lankeamisen kanssa, kuulua seurakuntaan? Ei tässä ollut mitään raflaavaa. Hirveän armollista väkeä. Mutta eikö se ole mitään tällaista, mikä kokous se oli semmoinen, että joutuu yleisö eteen ja kertoo ja pyytää anteeksi? Ei mitään sellaista ollut, ei. Joo. No, mitäs Tommi nyt sitten vanhemmisto käsittelee? Virtasen Vesa siellä on taas nähty torstaina humalassa ja sunnuntain kirkossa ja sitten tiistaina humalassa ja torstaina rukousillassa. Niin mitäs nyt Vesan kanssa teet? Puheenjohtaja nyt harvoin varmaan itse sitä lähtee hoitamaan. Mä ajattelen, että meillä usein se jäseneksi ottaminen on semmoinen portti, jonka jälkeen sitten niin saa tapahtua aika paljonkin asioita ennen kuin sitten semmoinen puuttumiskynnys ylittyy, mutta mun havainto perustuu nyt ehkä 5 tai 6 seurakuntaan, missä itse olen ollut jäsenenä. Ja siinäkin niin sitten siinä jäseneksi ottamiskeskustelussa, että tuleeko se esiin vai ei, niin se voi ratkaista aika paljonkin. Mutta sitten jos tämmöinen tulee jäsenenä oloaikana sitten jollakin tavalla esille, niin kyllähän sitä pitää lähteä keskustellen ja auttaen. Ja voi olla, että mulla on nyt vähän aikaa käytettävissä, mä haluaisin jotenkin tuoda tässä esiin sen kysymyksen siitä, että onko hän sen juomisen takia nyt toisen luokan uskova tai toisen luokan sitten jäsen, niin tämä on semmoinen, missä mä ajattelen, että meillä on jonkinlainen muutos myöskin tapahtunut, että kun nyt se niin päihteisiin suhtaudutaan, alkoholiin suhtaudutaan vähän myönteisemmin, niin sitten myöskin semmoista leimaamista ei tule, kunhan se asia pysyy jollakin tavalla kontrollissa. Mutta sitten, että jos se alkaa vuotamaan, että siellä on riippuvuutta ja se aiheuttaa ongelmia, niin kyllä mä ajattelen, että se niin helposti palaa takaisin siihen, että tässä on toisen luokan ihminen. Ja se on niin ongelma, joka pitäisi käsitellä niin monella eri tapaa. Niin siis vastaukset oli teillä siis kaikilla täysin vihreitä äsken, kun ette näe toistenne vastaan. Jesse vähän hymyilee tuolla ja sulla olikin näkökulmaa nuorista ja seurakunnan ja uskon tuesta tai sitten ei-tuesta. Mitäs sä oikein tarkoitit, kun sä kirjoitit mulle sähköpostissa, niin siinä oli, että usko voi tukea tai sitten se voi olla jotain. Kerro meille. Niin, mä haluaisin jatkaa vielä ennen tuohon niin Tommin puheenvuoroon. Mulla muutama asia särähti korvaan sieltä. Ensimmäinen sana oli puuttuminen.
Sitten oli se, että hetken aikaa, niin kuin, että se kynnys on korkea tietyllä tavalla, että ei heti lähdetä puuttumaan, niin mä ajattelen, että me ollaan kyllä ehdottomasti semmoisessa tilanteessa, ja monet yhteisöt on, ei pelkästään seurakunnat, että pitäisi niin kuin asiaa miettiä nimenomaan auttamisen kannalta, ja pitäisikin olla mahdollisimman matala kynnys ottaa asioita puheeksi, jos havaitaan sitä, että joku ihminen saattaa tarvita apua. Voi olla erilaisia tilanteita, mitkä herättää huolta. Joku saattaa vetäytyä pois seurakunnan toiminnasta. Ja nyt siis en puhu seurakunnan vanhimmistosta tai seurakunnan työntekijöistä, vaan ylipäätään ihmisiä, jotka seurakunnassa on, kun herää huoli jostakin yhteisön jäsenestä. Et meillä olisi rohkeus kysyä, että mitä kuuluu, että minkä takia et ole tullut nyt iltatilaisuuksiin, niin se asia voisi lähteä sieltä aukeamaan. Monet tilanteet on sellaisia, että ihminen, joka kärsii riippuvuuksista, niin on odottanut kauan, että joku kysyisi, joku tarjoisi sitä apua. Onko tämä se interventio? Kyllä, se on se. Ja itse asiassa, jos puhutaan ihan alkoholin kohtuukäytöstä, niin tehokkaimpia menetelmiä, tai kun puhutaan alkoholin käytöstä ylipäätään, pienemmätkin määrät alkoholia aiheuttaa terveyshaittoja. Niin yksi vaikuttavimmista menetelmistä on nimenomaan se puheeksi ottaminen, interventio. Sosiaali- ja terveyshuollon palveluissa sitä on tutkittu. 1/10 ihmisestä havahtuu siihen omaan alkoholin käyttöön ja muuttaa niitä omia tottumuksiaan, kun niistä terveyshaitoista keskustellaan, silloin kun se ei ole sairaudeksi edennyt tila vielä. Mutta joo, siihen, jos ajatellaan nuoria, niin tietysti valtava tuki ja turva on semmoinen perhe, missä avoimesti voidaan keskustella kaikista asioista. Tällä hetkellä, jos ajatellaan näitä uusia nikotiinituotteita, miksi siirryn nikotiinituotteisiin, niin siitä syystä, että lapset ihan ala-asteen ensimmäisiltä luokilta näkee keskuudessaan päihteiden käyttöä. Et nuorimmat tämmöiset uusien nikotiinituotteiden käyttäjät on ala-asteen ensimmäisillä luokilla. Oli sitten kristittyjä lapsia tai ei-kristittyjä lapsia, niin ne lapset havaitsee ne samat ilmiöt. Sitten kun omanikäiset kaverit rupeaa kokeilemaan päihteitä, niin ne lapset näkee, että sitä välitetään. Meillä Seinäjoella tehtiin just päihdetilannekysely, niin yli 70% nuorista on kuitenkin nähnyt päihteiden käyttöä omassa ikäryhmässään päihteiden välittämistä. Siis ne on niin korkeita lukuja. Sitten aikuisille, kun pidettiin vastaavanlainen kysely, niin aikuiset ei taas havaitse niitä samoja asioita, mitä nuoret näkee omassa keskuudessa. Tästä syystä, vaikka perheessä ei käytettäisi päihteitä ja suhtautuminen olisi niihin kielteinen, että päihteitä ei käytetä meidän perheessä, niin siitä huolimatta niistä tulisi voida keskustella kotona avoimesti siitä, että millä tavalla ne vaikuttaa. Ja kielteinen suhtautuminen päihteisiin kyllä tutkimusten mukaan näyttää tuovan sitä turvaa, että myös sitten lapset, kun ne kasvaa, niin suhtautuisi niihin kielteisemmin. Vesa tuolla syyhyä ja kommentti oli hyvä. No joo, oikeastaan, pikkasen, ei taas ehkä välttämättä nyt ihan suoraan mihinkään, mutta mä halusin vähän nyt keskustella, jostakin vaiheessa tuli mieleen, että mistä niin kuin kristillisessä päihdetyössä on kyse tai tämmöisessä, niin kyllähän siinä ennen kaikkea on kysymys Kristuksen rakkauden osoittamisesta lähimmäisille. Ja meillä Lahdessa 20 vuotta sitten perustettiin huumeiden käyttäjien terveysneuvontapiste. Kristillinen Raittiusliitto sen teki. Ja, eli kohdataan niin kuin niitä Suomen sisäisten huumeiden käyttäjiä ja annetaan heille puhtaita välineitä ja samalla kohdataan heidät. Siellä on monia ihmisiä, jotka on siellä käyttäjiä, niin heidän kanssaan päästy niin keskustelemaan. Moni on semmoinen, joka on uskossa, hakee apua, rukoilee, mutta
ei ole päässyt siitä riippuvuudesta eroon. Ja monia semmoisia ihmisiä, jotka siinä saavat kokea, että heistä välitetään. Että he ei ole pelkästään se, että heidät on unohdettu jonnekin vaan heistä välitetään. Eikä pelkästään sen takia, että viranomaiset, yhteiskunta haluaa välittää heistä, vaikka se on yhteiskunta sen toiminnan rahoittaa. Mutta se, että ne ihmiset tekee sitä sydämellään, ne haluaa tehdä sitä sydämellään. Tämä pätee toki kaikessa muussakin, on sitten päiväkeskustoiminta tai muu, niin se, että se ihmisen kohtaaminen on se tärkein asia siinä ja se Kristuksen rakkauden välittäminen. Hyvä Vesa, että otit tuon Kristuksen rakkauden tuossa Uusi testamentti, nyt yritän ulkoa siteerata, niin sanoo niin, että kaikki se tieto ja tunteminen, niin se olisi rakkaudelle alisteinen, kun lähdemme interventioita ja puuttumista tekemään. Paljon Heili, muistatko Jelpissä on rekisteröityjä nimimerkillä olevia asiakkaita, siis täällä Lahdessa olevalla Viedä Lahden huumeiden käyttäjien terveysneuvontapisteessä? Siis tällä hetkellä en muista, mutta niitä on satoja. Muistelen, että se olisi 900 jo se luku. Varmaan rupeaa olemaan jo. Joo, mä en nyt niitä viimeisiä vuosia tiedäkään, että mitä on, mutta se on tosi iso ja Lahdessahan kyllä näkyy hyvin vahvasti se suonen sisäisten huumeiden käyttö. Mutta Vesan puheenvuorosta mulle tuli mieleen se, että tästä kohtaamisesta ja siitä niin kuin ihmisarvoisesta kohtelusta, että taas tämä naisnäkökulma, että useinhan se nainen joutuu olemaan siellä käyttömaailmassa vähän niin kuin jätkien joukossa, jotta se selviää ja se naisellisuus voi niin kuin kadota. Ja sitten tuleekin tilanne, vaikka lähtee jokin asumispalveluun tai tulee joku uskova ihminen tukihenkilöksi, tulee niin kuin semmoisia hyviä kohtaamisia ja pikkuhiljaa se naiseus alkaakin löytyä sieltä. Että nainen saattaa pukeutuakin, kun jätkät huppariin ja on kielenkäytöltään ihan niin kuin mahoton ja muuta. Ja yhtäkkiä se sanookin, kun se muutos tulee, että hei, mä voin olla nainen. Nyt mä voin olla ihan oikeasti nainen. Ja ne on semmoisia niin kuin tosi koskettavia hetkiä, koska naisella on niin paljon rooleja, niin paljon niitä selviytymiskeinoja, niin paljon sitä seksuaalista hyväksikäyttöä, niin paljon erilaista niin kuin, semmoista siellä maailmassa, mitä niin kuin mies ei välttämättä joudu siellä kokemaan, niin moni piilottaa itsensä. Tommi, mä muistelin, että sulla on kohta lähtö, mutta vielä toi seurakuntaan kuuluminen, kun sä oot seurakunnan puheenjohtaja, niin mikä on se, että voi kuulua Tampereen vapaakirkkoseurakuntaan? Niin mitä yhdyskuntajärjestys siitä sanoo? Toi on hankala kysymys. Siis se liittyminen ja sitten se pysyminen, niin ne on muotoiltu eri tavalla. Eikä liittymisessä se on se usko Jeesukseen ja sen julkinen tunnustaminen ihmisten edessä. Ja sitten siinä pysymisessä on se, että ei omilla elintavoillaan loukkaa vapaakirkon periaatteita. Mutta haluan korjata, että en tarkoittanut myös puuttumista tämmöisenä negatiivisena, vaan auttamisena. Ja oikeastaan mitä Vesa sanoi siitä rakkaudesta, niin justiinsa, että meidän julistuksessa tuodaan esiin se, että jos jollakulla on päihdeongelma, että se ei tarkoita sitä, että hän olisi Kristuksen rakkauden ulkopuolella, tai jotenkin niin kuin vähemmän sitä kokenut. Joo. Vastasinko mä Kristin sun kysymykseen? Niin, eli jos jollain on päihderiippuvuus ja hän haluaa liittyä seurakuntaan ja hän sanoo, että hän uskoo Jeesukseen ja Kristukseen, niin hänet siunataan seurakuntaan. Kyllä, ja sitten tietysti, että hänen kanssaan yhdessä eletään sitä hänen riippuvuudensa kanssa tai taipumustensa kanssa. On ne sitten syntynyt ennen uskoon tuloa, ennen seurakuntaan liittymistä tai siinä aikana, niin ei sillä sinänsä pitäisi olla merkitystä. Voi että. Pitääkö sun Tommi mennä? Mä voin muutaman minuutin. Hyvä. Ole vielä. Hei, onko siellä kysymyksiä panelisteille, että joku polttelee täällä ja pystyt kysymyksen esittämään ilman fanaattisuutta, niin haluaako joku? Tässä on kokemusta, ammattitaitoa, teologian osaamista.
Ei ole. Tuli. Tuli, no niin, ja reippaalla äänellä sieltä. No niin, voidaanko seurakunnasta erottaa? Voiko jotkut seurakunnat, vapaa-seurakunnat erottaa sen juomisen takia? Joo. Voi erottaa. Joo. Joo. Kyllä mä luulen, että näin voi käydä ja on käynyt, mutta ei ehkä kauhean tiedossa ole, että näin tapahtuisi kovinkaan useasti. Ja siihen varmasti liittyy sitten paljon muitakin seikkoja, eikä niin kuin vaan yksittäin on siis myös vanhemmiston jäsen, mutta niin joo, varmasti niin kuin sit se vaatisi semmoista käyttäytymistä, että ihan tietoisesti päihtyneenä tullaan sit aiheuttamaan pahennusta tai näin, että häiritään jotenkin sitä seurakuntaelämää selkeästi. Että välttämättä sitten niin tämmöiset seurakunnan ulkopuolella tapahtuvat asiat, mistä varmasti se huoli herää ja koitetaan antaa niihin tilanteisiin tukea, niin ei ehkä yksistään ole semmoisia. Vai mitä sanoo? Joo, en mäkään, ja näissä on niin paljon sen takia vastasin nopeasti, että näissä on seurakuntakohtaisia eroja, että toisissa erotetaan herkemmin ja toisissa sitten hankalammin. Ja voi olla, että se korreloi vähän seurakunnan koon kanssa, mutta ei pelkästään. Että seurakunnan kulttuuri on aika merkittävä tekijä. Ja Chris, muistelit vanhoja, niin mullekin muisteltiin vanhoja, että 90-luvulla, 80-luvulla esimerkiksi meidän seurakunnassa suhteellisesti iso seurakunta, niin vahtimestari on evännyt pääsyn jumalanpalvelukseen, jos on ollut epäilystä, joku henkilö on lievästikin päihtyneessä tilassa. Kyllä. Että ei saa tulla uskoon esimerkiksi. Joo, ja nämä on vähän veteen piirrettyä viipoja, kun ruvetaan niin kuin tutkimaan elämää, ja sitten sen on kohdannut omalla urallani myös sen, että sitten ihminen, joka puututaan, niin hän sitten heittää 3 muuta nimeä ja kysyy, että miksi näihin ei puututtu. Ja siellä onkin sitten sukulaissuhteet sun muut, niin nämä on aika jänniä tilanteita. Hyvä kysymys. Ja Eemeli, kuuluvalla äänellä. Jos on semmoisesta kodista, missä on suhtauduttu täysin kielteisesti alkoholiin, ja sitten aikuisiällä huomaakin, että okei, tämä ei olekaan itsessään niin alkoholia, ei ole se piru, niin miten lähtee aikuisiällä sitten tutustumaan päihdemaailmaan? Jos sulla ei koskaan ollut sellaista kokemusta tai tällä. Nyt heitit pahan. Jessellä oli hyvä, sulla oli jotain Niin mä melkein esittäisin vähän niin kuin vastakysymyksen, että siis miksi pitäisi sitten lähteä kokeilemaan, jos on niin kuin koko elämä. Että tietyllä tavalla sitten ihmisellähän on niin kuin kiinnostus siihen aiheeseen. Tämä on siis päihderiippuvuus sairautena siitä mielenkiintoinen, että me voidaan tilastoista katsoa tämmöisiä lukuja, että niin ja niin moni sairastuu elämänsä aikana päihderiippuvuuteen, joka on siis sairaus. Mutta me ei voida laittaa tuohon X määrää ihmisiä jonoon ja katsoa, että sulle koituu, sulle ei. Ja alkoholiriippuvuuskin on todella hitaasti etenevä riippuvuus, niin mä esittäisin kysymyksen, että jos on pärjännyt aikuiseksi asti eikä ole mitään kokemusta ja kokeiluja tullut, niin kannattaako lähteä kokeilemaan? Mä tartun tohon, että alkoholiriippuvuus on hitaasti etenevä. Okei. Se ei välttämättä ole hitaasti etenevä. Joku saattaa tarttua siihen kiinni saman tien. Se tavallaan niin kun antaa sun elämään jonkun semmoisen kiksin, mitä sä oot aina niin kun halunnut ja mikä sun elämästä on puuttunut, ja se viekin tosi nopeasti mennessään. Et meillä vaikuttaa kuitenkin siihen riippuvuuden syntyyn se meidän persoonallisuuden rakenteet ja se sosiaalinen ympäristö, missä me ollaan. Toki geeniperimä, kaikki tämmöiset näin, että siihen vaikuttaa niin moni asia, että joillain se alkoholiriippuvuus kehittyy pikkuhiljaa, mutta jollain se päihderiippuvuus, se on kertanapsaus ja se on siinä. Saanko jatkaa? Ole hyvä, Jesse. Joo, toi oli kyllä tosi hyvä lisäys. Palataan niinku sinne niinku tähän kielteiseen suhtautumiseen. Sitten jos sinne liittyy sinne kotioloihin
vielä sitä, että ollaan niin kuin kovin autoritäärisiä oltu ehkä niin kuin muissakin asioissa. Niin nämä saattaa sitten kasvussa aiheuttaa semmoista vähän niin kuin ahdistuksen tunnetta, ettei, ja sitten tosiaan saattaakin tulla semmoinen, päihteiden käyttö on yleensä todella kivaa. Eihän ihmiset niitä muuten käyttäisi. Kun niitä kokeillaan, niin sitten tosiaan saattaakin huomata, että mähän vapaudun tästä ja nyt multa lähtee niinku semmoiset siteet pois ja nyt mä uskallan olla oma itteni. Niin siihen liittyy kyllä just tämä riski. Edelleen kysy vähän, että kannattaako sitten kokeilla. Joo, Pekka ja Vesa. Joo, sitä on arvioitu, että semmoinen 10% meistä suomalaisista omaa semmoisen geneettisen alttiuden päihderiippuvuudelle. Eli tämmöisillä henkilöillä se syntyy niin kuin se riippuvuus paljon nopeammin sitten kuin jollakin muulla, että kaikki ihmiset ei olla niin ollenkaan samalla viivalla tässä tämän riippuvuuden syntymisen suhteen. Vesa. Niin, ihminenhän ei tarvitse niin alkoholia välttämättä. Se on ihan, siitä ei tarvitse, niin jos on elänyt ilman alkoholia, niin se on ihan mahdollista jatkaa samalla tavalla. Ja tietysti sitten, jos on sellainen, että haluaa välttämättä, että olen 30 vuotta ollut ilman alkoholia ja tekisi mieli kokeilla, että miltä se oikein maistuu tai muuta, niin ihan hyvä muistaa, että ei välttämättä nyt pitäisi ensinnäkään päihtymistarkoituksessa ja toinen asia sitten, että sanoisin, että jos yhtään epäilee itseänsä tai on semmoinen epävarma olo, ja välttämättä kuitenkin on semmoinen, että haluaa, niin silloin on varmistaa sen, että sitten on joku, ei tee sitä yksin, vaan että on niin kuin tavallaan tämmöinen varmuus siinä, että ymmärtää, että toiset ihmiset on tueksi. Jos sulla on epäilys siitä, että miten niin kuin jotain asiaa kokeilla, tehdä tai muuta, niin ei tee sitä yksin. Mutta mieluummin suosittelen kyllä sitä, että jos on pärjännyt ilman, niin pärjää varmaan ja on elämä ihan mukavaa. Omalta kohdaltani voin sanoa, että olen kasvatettu, en sanoisi, että tiukassa perheessä ja tiukassa kurissa, mutta isäni on ollut Raittiuden ystävien sihteeri ja Sininauhaliiton toiminnanjohtaja ja ehdottoman raittiuden kannattaja. Olen sellaisen kasvatuksen saanut ja en ole itse niin kuin koskaan juonut alkoholia. Mutta juuri sain yhdeltä yhteistyökumppanilta konjakkipullon ajaksi ja sillä savustaa aika monta ja maustaa aika monta lohta. Eli kommentoi vielä. On kysymys Pekka Leväniemelle, joka on myös pastori. Joo, taas Vesan puheesta tuli se ajatus justiin niin kuin ylipäätään seurakuntakontekstista, että kun meillä on niin erilaisia lähtökohtia, eli joku on sen päihdeperheen lapsena tulee seurakuntaan, joku tulee absolutismiperheen lapsena, mitkä kaikki niin kuin myös sitten vaikuttaa siihen, että miten me suhtaudutaan siihen niin kuin alkoholin käyttöön tai päihteiden käyttöön. Nyt me puhutaan paljon siitä alkoholista tosiaan, niin kuin aikaisemminkin sanoin, mutta 10-20 vuotta eteenpäin, niin ikävä kyllä se huumeiden käyttötilastojen mukaan kasvaa sen verran, että se voi olla, että sitten on jossain vaiheessa erilaiset puheenaiheet. Eli huumeet tulee seurakuntaan. No Pekka Leväniemi, niin tämmöinen kuvitteellinen tilanne, että olet siis pastori ja olet seurakunnassa järjestämässä Alfa-päätösillallista ja se on nyt tuolla Espanjassa. Krisse, minä pahoittelen. Joo, et osallistu tähän Alfa-illalliseen Espanjassa ja siellä ei ole pelkästään agvaa tarjolla eli vettä eikä sitten maitoa, mikä se maito oli espanjaksi. Lechette.
lecette, vaan siellä on niin kuin sitten tietysti ravintoloissa laittanut parhaat viinit sinne. Niin mites Pekka, niin kuin, kai nyt jokainen yhden lasillisen voi ottaa, sanoo sun työpari siellä. Mites sä toimit pastorina? Niin, minkälaista porukasta se tavallaan muodostuu siinä se ryhmä, että tavallaan se on vähän, paljon käy keskustelua tästä niin kuin yleensä alkoholista ja päihteistä, niin on käyttänyt usein semmoista, että jokaisen täytyy itse määritellä, että mitä se juuri minun kohdallani niin kuin merkitsee. Että sehän ei kaikille ihmisille ole välttämättä niin kuin sama asia. Ja jos ajatellaan, että siinä on ihmisiä, ja joillakin saattaa olla sitten niin kuin hyvinkin tämmöinen alttius, että se lähtee siitä sitten. Ajattelisin, että ei se välttämättä ei sitä niin tämmöiseen kristilliseen toimintaan välttämättä tarvitsisi liittää niin tällä tavalla niin seurakunnan yhteydessä ja alfa-kurssilla. Kyllä mä jättäisin semmoisen pois. Voisi olla ihan muuta juotavaa siinä sitten ihan, ja se on ihan näin. Että tietysti mainitsit joku Espanjan, niin se voi olla eri kulttuureissa on tietysti vähän erilaisia tilanteita ja asioita, mutta jokaisen tulee niin omalla kohdallaan miettiä, että mitä se juuri minun kohdallani niin tarkoittaa. Mutta en lähtisi järjestämään kyllä ihan seurakunnan puitteissa semmoista, missä työdettäisiin viinilasit kaikkien eteen. Joo, VDR:n hallitus on muutama vuosi sitten keskustellut aiheesta ja meillä on siis alkoholipoliittinen kannanotto, että seurakuntien ja VD-yhteisöjen niin tulee olla turvallisia kaikille ja ketään ei velvoiteta tai saateta tilanteeseen, jossa joutuu niin kuin omaa päihteiden käyttämättä jättämistä selittelemään. Musta se on tosi hyvä lausunto ja tosi turvallinen ja VD:n johtajien kanssa kun on jutellut, niin meillä on siis diakoniatyön ja seurakuntalaisten piirissä on ihmisiä, joille voi olla kuolemaksi, että kai nyt kaikki yhden lasillisen voi ottaa. Et mä oon verrannut sitä tai oppinut vertaamaan sitä, että jos pähkinäallergikolle sanot, että kai nyt yhden pähkinän voit ottaa, niin hän menee heti shokkiin ja hengitystiet tukkeutuu ja se on hengenvaarallinen tila. Mulla on suvussa ihmisiä, jotka on kuollut päihteisiin ja sellaisten kanssa siinä tilanteessa, kun heillä on vaikka raittiuden jaksoja ollut, niin missään tapauksessa en lähtisi heidän kanssa kai nyt jokainen yhden lasillisen ottaa voi linjalle. Mun mielestä tämä on ihan selkeä meidän linja ja jos Jesse ja Heli nyökyttelee, niin se linja edelleen pitää eli Via Diat, seurakunnat, seurakunnan diakoniatyö, niin olkoon nolla linja ja seurakunnan toiminta ylipäätään. Miten me sitä voidaan määritellä? Jesse, ole hyvä. Joo, mä itse ajattelen, että tämmöisiä siis ihan perusyhdistykset, hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyvät yhdistykset on tehnyt omaan toimintaansa päihdetoimintamalleja, missä linjataan se, että yhdistyksen toiminta on päihteetöntä ja nämä on tietysti on erilaisia toimintoja, päiväkeskustoimintoja ja muita, mutta jos ajatellaan vaikka seurakunnan yhteisiä retkiä tai jotain tämmöisiä yhteisillallisia, niin nämä voisi ihan tämmöisellä päihdetoimintamallilla suunnitella niin, että ne on kirjattuna auki, että näihin ei kuulu alkoholi. Että se, missä seurakunnassa kuuluu alkoholi, toisessa seurakunnissa ehtoollisviinissä on vielä alkoholia. Ja se niissä seurakunnissa olkoon siellä, jotka näin toimii, mutta mielestäni seurakunnan toiminnassa muuhun ei tarvitse alkoholi liittyä. Vapaakirkossa on perinteisesti sallittu niin ajatteluvapaus, että kristinuskon ydinasioista pidämme kiinni, mutta sitten on asioita, joista me sallimme ja opetamme, että meillä on erilaisia näkemyksiä, niin mä ymmärrän tätä keskustelua myös. Ja semmoinen yleisötietokysymys, että kun meillä on Suomessa niin kuin Esko Knuuttila, joka tunnen hyvin, siis Vesa Knuuttilan isä niin
hän on ollut muun muassa Sininauhan liiton toiminnanjohtaja, niin se on kansainvälinen järjestö. Niin mikä sen englanninkielinen nimi on? Se on Siniristiliike. Aika paljon maailmassa tällaista päihteiden työtä, niin tehdään sitä Kristuksen rakkautta jakaen. Ja jotta joskus mä ehkä täältä järjestöissä itse mukana olleena kanssa vuosikymmeniä, niin mä ajattelen näin, että ei sekularisoiduta ottamatta kantaa mihinkään muuhun. Että meillä on Jeesus mukana, Viadias on huudahdus, että pidä Jeesus ja seurakunta mukana. Ja Jeesuksen voima, Pyhän Hengen terveeksi tekemisen ihmeet, ne koskettaa myös riippuvuuksia. Ja ihminen voi vapautua vaikka täällä kesäjuhlilla Jumalan Pyhän Hengen voimasta, jos sun elämässä on joku taakka tai riippuvuus tai sairaus. Jumala edelleen parantaa ja pelastaa. Ja ne on myös tosi kertomuksia, että päihteistä on vapauduttu. Panelistit, viimeisen puheenvuoroaika. Tämä on aina halunnut sanoa, tai onko yleisössä vielä joku puheenvuoro? Mitä jäi sanomatta? Pekka, Heli, Vesa ja Jessi. Päihde ei ole välttämättömyys elämässä, eli aivan hyvin voi elää ilman päihteitä ihan täyttä elämää. Mutta jos ne päihteet sattuu olemaan elämässä, niin kohdataan ne ihmiset ihmisinä. Nähdään sen päihteen taakse ja se, niin kun, että mitä sieltä voi löytyä. Siellä on timantteja nimittäin. Se, että päihteistä lähdettiin kieltäytymään, niin kuin absoluutus ja tämmöinen silloin raittiusliike silloin 1800-luvun lopussa ja näin, niin sehän ei ollut pelkästään niin kuin kristillinen, vaan se oli myös oli niin kuin esimerkiksi työväenliikkeessä paljon sitä sen takia, että sitä nähtiin, että se on ongelma ja lähimmäisille ja silloinhan Suomessa juotiin absoluuttista viinaa se 1,5 litraa per henki vuodessa. Niin nyt se on se 10 paikkeilla taitaa olla, en tiedä mikä viimeiseksi. 8. Se on vähän laskenut. Se on vähän laskenut, joo. Miehet 13 ja naiset 5. Mutta se taas sitten, että siihen on tullut muita päihteitä sitten rinnalle, niin se korvaa sitä. Eli lähimmäisten takia on haluttu kieltäytyä ja se on se syy, minkä takia sitä kannattaa edelleen niin kuin, miettiä, että voi kieltäytyä kokonaan tai missä tilanteessa voi olla ilman. Ei tuomita sellaisia ihmisiä, jotka voi alkoholia maltillisesti käyttää, mutta ei myöskään olla sitten lankeemukseksi heille, jotka ei voi alkoholia vähimmässäkään määrin käyttää. Ja ehdottomasti pidetään seurakunnat avoinna kaikenlaisista riippuvuuksista kärsiville ihmisille ja opetellaan me kohtaamaan heitä. Hei, noustaan ylös yhdessä ja päätetään tämä päihteet ja me -paneeli loppurukoukseen.